Kauttua Ruukin puiston runsaan 300-vuotisen historian aikana alueella on ehtinyt tapahtua paljon. Kun eletään vuotta 2016, saa alue arvoisensa tapahtuman. Ruuki Oktoberfestin. Laadukkaista lähituottajien toteuttamista makuelämyksistä on mahdollisuus päästä nauttimaan lauantaina 3.9. Tiedossa on teemaan sopivaa ruokaa, juomaa ja musiikkia unohtamatta tärkeintä. Hyvää meininkiä! Makkaroista ja oluista notkuvat pöydät yhdistettynä uniikkiin Ruukinpuiston ympäristöön ei jätä ketään kylmäksi. Katso lisätietoja osoitteesta www.euraevents.fi ja facebook.com/euraevents.